Ja piip. Heippa. Ervelet. Nyt on semmonen homma, että mä ajattelin, että katellaan ihan vain orakkelikortteja. Ja ne on vaan, sanotaanko nyt, olisiko tää semmonen ajaton tulkinta. Silloin kun sä näet tän, okei, niin näitä viestejä on sulle. Mä ajattelin, että kokeillaan taas pyhästi... Pyhästi pysyä ihan vaan näissä orakkelikorteissa. Mä tiedän, että mä oon pari kertaa aikaisemminkin tehnyt silleen huonolla menestyksellä, koska tassu vaan aina hakeutuu sinne tarotkortteihin. Mutta ihan vaan ajattomia viestejä orakkeleilta kaikille elementeille. Ota se, mikä resonoi. Jos on lauseen puolikas, niin se on silloin sulle. Ja tää on tosiaan ajaton viesti, kun sä näet tämän. Oli se sitten julkaisuhetkenä, viikon päästä, vuoden päästä, niin sä näet sen oikeaan aikaan. Eiks niin? Katsotaan Jumalatar pakasta ihan ekana. Mitä viestejä näkyy mummurisille örvelöille? Kenellä Jumalattarella on örvelöviesti? Örvelöviesti. Ateenalla. Inner wisdom, sisäinen viisaus. You know what to do. Trust your inner wisdom and take appropriate action without delay. Sinä tiedät, mitä tehdä. Luota sisäiseen viisauteesi ja ota tarvittavat askeleet ilman viivästystä. Jumalatar Ateena on sun tukena. Mihin tää sulla liittyy? Sä tiedät sen varmaan itsekin. Otetaanko toiseltakin jumalattarelta? No, otetaan. Koska joku vastaa siltä mulle kohta. No joo. Sitten mua alkaa pelottaa. Guan Yin. Ja myötätunto. Compassion. Release judgment about yourself and others and focus on the love and light that is within everyone. Ihana. Eli päästä irti oman itsen ja muiden tuomitsemisesta ja keskity rakkauteen ja valoon, mikä on meissä kaikissa. Tämä puhuu myötätunnosta, myötäelämisestä ja anteeksiannosta. Liittyykö nämä toisiinsa? Joillekin saattaa liittyä. Sä tiedät, mitä sun pitää tehdä. Täytyykö sun antaa anteeksi, täytyykö sun pyytää anteeksi? Voi olla, että nämä ei liity toisiinsa ollenkaan. Tämmöisellä tuulella. Mä oon taas nyt tämmöisellä tuulella. Mitenköhän mä hieron noin, että näkyy tolleen hienosti. Nää on nyt tossa. All right. Sitten me katsotaan. Okei. Okay. Joo, jos pakotatte. Wisdom of the Hidden Realms. Orakkeleista. Mitä näkyy sitten? Mitä viestejä murusille örvelöille, heille, jotka tämän viestin näkee? Käyttäkää mua kanavana välittämään tämä viesti, niin joilla se pitää nähdä korkeammaksi ohjaukseksi, viisaudeksi ja opastukseksi. Mitä viestejä örvelöille murusille? The Dessert Prince. Aavikkoprinssi. Dessert vai dessert? Jälkiruoka. Ei, no niin. Selviytyminen. Hän tuli nyt ihan oikein päin, eli liittolaisen asennossa. Mulkoilen hänen viesti numero 19. Mitä puhuu aavikkoprinssi? Saatte katsoa sitä. Näin. Siellä on leijonakin, pyramiidi ja kuu.
Kun kohtaat aavikkoprinssin, sinä vastaanotat lahjan. Kasvisto, mikä elää aavikoilla, aavikkoympäristöstä, on suuresti suojeltu, joka selviää vähällä tai ei ollenkaan määrällä vettä. Ei ollenkaan määrällä vettä, se on nyt lause. Ulkoisista olosuhteista huolimatta, ennen näkemätön elämä voi muodostua ja kasvaa. Ole kova, ole rohkea ja uskalla unelmoida olosuhteista huolimatta. Ajat voivat näyttää nyt vaikeilta, mutta sinä et tule ainoastaan selviytymään, sinä tulet kukoistamaan. Olosuhteista huolimatta sinä tulet menestymään. Kuivat kaudet ovat myös todellisia testejä uskosta sekä rohkeudesta. Älä odota mitään vähempää kuin mitä ovat sinun arvokkaimmat unelmasi ja katso ihmeiden manifestoituvan. Kuin mahtavaa. Sillä on vettäkin. Tuolla, aavikkoprinssillä. Tämä on lahja. Kun sä vastaanotat tämän kortin, sä saat lahjan. Ulkoisista olosuhteista huolimatta sä et tule pelkästään selviytymään, vaan sä tuut kukoistamaan. Ihmeitä tapahtuu tai tulee tapahtumaan sun silmien edessä. Kui ihana viesti. Mulkolla on toinen tästä pakasta. Mä vaan niin tykkään tästä pakasta ihan hirveästi. Tää ei nyt välttämättä ole ihan kauhean pitkä luento, mutta on vaan olemassa. Mulle tuli vaan vahva fiilis, että tää täytyy tehdä. Ja taas liittolainen. The Ringmaster of Scrutiny. Mitä tarkoittaa scrutiny? Mä joskus on kääntänyt tämän sanan, mutta mä en muista, mitä se meinaa. Okei, no, mulkollaan. Sormusmestari, kehämestari. Tämä sormusmestari tai kehämestari is all about the details, yksityiskohdat. Tuo rengasvalo vähän häikäisee, antakaa häikästä. Katso tarkasti ja kiinnitä huomiota pieniinkin elementteihin, joita sinulle nyt esitetään sinun polullasi. Kyse on yksityiskohdista, ei valtaisista väylistä, mistä sinä tulet löytämään henkeä salpaavan kauneuden ja täydellisyyden siitä, mitä sinä tarkkailet. Tämä liittolainen on sinun puolellasi, osoittaakseen syvemmän merkityksen, mikä näyttäytyy sinun elämässäsi nyt, ja muistuttaa sinua, että jokainen hetki on tärkeä. Pysymällä läsnä tässä täydellisessä hetkessä, tarkkailemalla asioita, se tulee johtamaan sinut omaan korkeimpaan parhaasi luo ja korkeimpien ja kauneimpien unelmiesi luo. Suuret teot ovat toisia aikoja varten. Pienet teot juuri nyt ovat ne, mitkä merkitsee. Kertokaa mulle, mitä tarkoittaa scrutiny. Mä oon joskus kääntänyt tämän sanan, mutta enhän mä muista. No, mä varmaan käännän sen tästä videon jälkeen ja sitten mä sen tiedän, mutta kertokaa mulle, jos mä unohan. Mutta pienet teot, selkeät näkemät, isot teot, näyttävät teot, ei ole nyt tätä aikaa varten, vaan kauneus ja ihmet piilee yksityiskohdissa. Siinä läsnä olevassa hetkessä, missä ollaan just nyt. Se on tärkeä. Suuret teot ovat toisia aikoja varten. Pienet teot,
on ne, mitkä nyt määrää. Mihin tämä voisi sulle käydä? Töihin, taiteeseen, luomiseen, projektiin, oman hiilaantumiseen, ihmissuhteisiin. Tarkkaile myös, miten muut kohtelee sua. Isoilla elkeillä vai pienillä jutuilla, mitkä oikeasti saattaa merkata lopulta enemmän kuin semmoiset isot näyttävät hässäkät. Minne tämä menee? Tämä menee nyt vaikka sitten tänne. Okei. Okei. No joo. Kukas meillä haluaa sitten tulla? Langenneet enkelit. Fallen angels. Ne haluaa tulla sanomaan meille. Sanomaan meille asioita. Mitä viestejä? Örpölöille murusille. Rakkaille. Mitä viestejä, neuvoja, opastusta, ohjeita? Kenellä langenneilla enkelillä on viesti mun örpölöille? Hagentilla, renewal, uudistus, uudistuminen. Jos mä en muista ihan väärin, niin tääkin oli muuten ihan poikkeuksellisen kiva kortti. Langennut enkeli, haagenti, elementti, vesi, planeetta, Merkurius. Healing and transformation are indicated. Time to rest and renew yourself. Perhaps take a holiday. Eli paraneminen ja transformaatio on nyt ennakoitu. Aika levätä ja uudistaa itsesi. Ehkä ota loma. Ehkä sulla on loma-aika. Paraneminen, uudistuminen. Täällä on härkä. Onko se jollain tekemistä härän kanssa? Hagenin toteami eläin on härkä. Hän on parantamisen taiteiden, parantamisen taitojen ja tieteiden, erityisesti kemian ja alkemian suojelija. Alkemian taidon, jossa muutetaan yksi substanssi toiseksi, vesi viiniksi ja perusmetallit kullaksi. Transmutaatio yleensä edustaa tässä kortista spirituaalista eli henkistä transformaatiota ja kasvua tai paranemista. Myös paranemista sairaudesta terveyteen. Jos sulla on oikeasti jotain terveydellisiä ongelmia tai haasteita, niin totta kai tarvittavat teot ja askeleet ihan oikeasti terveydenhuoltoon lääkärille, mutta siihen tueksi totta kai voi pyytää myös apua hengiltä, käyttää aromaterapiaa ja kaikkea muuta, mutta paranemista, emotionaalista, henkistä, fyysistä, uudistumista. Myös yhteydet mä näkisin, missä on ollut haasteita. Minne mä laitan tämän? Mä laitan tämän tänne. Te saatte katsella sitä. Otetaan enkeleiltäkin vielä yksi kortti. Langenneilta, enkeleiltä, örvelöille. Mitä? Se tuli siitä kanssa. Okay. Valefor. Honesti, rehellisyys. Numero 14. Elementti maa, planeetta Venus. Beware of taking shortcuts because they will lead to disaster in the long run. Eli varo ottamasta oikoteitä, koska ne tulee johtamaan katastrofiin pitkällä tähtäimellä. Rehellisyys maan perin jne. Hän
ottaa usein leijonan muodon, vaikka jotkut sanovat, että hän manifestoituu joskus leijonan ja aasin sekoituksena. Se on nyt tärkeä tieto tähän. Ehkä tämä näkymä on vain heille, joilla on tarkka näkö, clear vision. Valefor, hänen erityisyytensä on houkutella ihmisiä ottamaan oikoteitä elämässä huijaamalla, valehtelemalla tai varastamalla. Aivan kuin uhkapelin jumala, hän ensin palkitsee ne, jotka seuraavat hänen houkutuksiaan, vain hylätäkseen heidät myöhemmin, kun todellisuus ja luonnon oikeudenmukaisuus saa heidät kiinni. Sinä Valeforin viesti, rehellisyys, älä ota oikoteita onneen. Huijaaminen, cheating, voi laskea myös pettämiseksi, valehtelu, varastaminen, toiselta vieminen, epärehellisyys, epätoden puhuminen, totuuden kertomatta jättäminen. Se saattaa antaa tuloksia lyhyellä tähtäimellä, niin kuin tämäkin sanoi. Uhkapelin jumala palkitsee, jotka seuraa hänen houkutuksia, vain hylätäkseen heidät sitten, kun luonnon oikeus ja todellisuus saa kiinni. Ja se johtaa katastrofiin. Se on viesti jollekulle. Ei se mene tuonne. Se menee tänne. Tämä on nyt niin kauhean tarkkaa. Katsotaanko vielä. Okei, katsotaan vielä yhdestä pakasta. Ylläri, ylläri. Oracle of Mystical Moments. Mitä viestejä mun örvelöille? Mun kautta tulevat opastukseksi, ohjaukseksi, viisaudeksi. Mitä viestejä murusille örvelöille rakkaille? Miss Sunshine. Ihanaa. Yes. All right. Noniin. Mä oon ihan ylipirteä. Ja se on tossa. Kattokaa näitä kuvituksia. Okei, okay, eli Miss Sunshine nimensäkin mukaisesti. Aurinko, valo, energia, rohkeus ja selkeys. Nainen nousee korkealle taivaisiin. Hänen hiuksensa loistavat kuin aurinko, ja hänen hameensa näyttää valtavalta rakennukselta. Hän tulee synkemmästä paikasta. Alapuolellaan lepäävät synkeys ja varjot, mutta hänen valonsa hehkuu. Hän on kuin elämän energia ja universumin aurinko. Hän fokusoi hänen intentionsa positiiviseen ja on näin saava selkeyden. Hän jättää yön ja pelottaakseen. Joku tulee nousemaan yöstä valoon. Synkeydestä, synkemmästä paikasta, ylös korkeammalle valoon, lämpöön, onneen, rakkauteen. Ettäs tiedätte. Ettäs tiedätte. Katsotaan vielä toinen tästä pakasta, kun joka pakasta ollaan kerta katsottu kaksi. Mikä vielä viesti örvelöille murusille? Mikä viesti muruörvelöille? Mitä viestiä, ohjelta, neuvoja, opastusta? Mä oon pärjännyt hei aika hyvin, mä en oo ottanut tarot pakkaa. Ehkä tässä on nyt tää. Kerrankin se tapahtuu, mä saan katsoa vaan orakkeleita. Tässä on mun palkinto. Yksi viesti vielä örvelöille rakkaalle murusille. Mitä viesti? Ajaton viesti rakkaille. Jännetupin tulehus seuraa tästä.
Onko vielä yhden kortin? Käyttäkää mua kanavana välittämään. Tuli. Sieltä vänkyrälle. Liberty. Vapautuminen. Tälläkin on taas tätä yötä. Numero 2. Vapaus. Valinnat. Itsevarmuus. Kattokaa tässä tätä kuvia. Vapaus, itsevarmuus, irti päästäminen. Itsensä määritteleminen. Tämä kortti näyttää naisen. Lintuhäkki roikkuu hänen hiuksistaan ja hän on vapauttamaisillaan hänen siivekkään ystävänsä yöhön. Tähdet ja kuu ohjaavat pienen linnun tietä. Nainen on napannut erityisen tähden taivaalta ohjatakseen, kaitseakseen linnun matkaa. Shepherd eli niin kuin paimentaa. Paimentaakseen linnun matkaa. Tämä kortti edustaa vapautta, mikä sinulla on elämässä, valitessasi, omaa tietäsi. Älä anna muiden määrittää sinua. Sinulla on voima vapauttaa itsesi sekä ulkoisista että sisäisistä vankiloista. Monet obstakkeleista, mitä me kohtaamme, ovat meidän itsemme luomia. Kun me ymmärrämme, että me olemme luonneet ne, meillä on myös voima vapautua niistä. Eli vapautta. Vapautumista. Sieltä on napattu yksi tähti ja se on täällä kaitsemassa tota vapautuvaa lintua. Tähti edustaa sitä sydäntä, pohjan tähteä, joka johdattaa kotiin. Oman itsen vapauttaminen, ehkä itse luodusta tilanteesta, oli se ulkoinen tai sisäinen, mutta tämä tulee johtamaan vapauteen. Kas näin. Ihania kauniita viestejä taas. Taas murusille, ihanille kaunille, ihanille murusille. Onpas mä nyt hempeellä tuulella. Toivottavasti nää kolis, toivottavasti tästä oli apua. Jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin laitas tilaten. Sitä on mulle hirveän iso apu, eikä maksa sulle mitään. Mä alan pian joululomaille. Mulla on nyt hirveä kiire. Mulla on paljon tilauksia, tulkintatilauksia jonossa. Ja näitä YouTube-tulkintoja teen vielä ilmeisesti. Mutta me nähdään ennen jouluja. Mä pidän siitä kyllä huolen, mutta ottakaa tekin ja kaikki aikaa nyt sitten siihen rauhoittumiseen ja pitäkää huolta ja ihan oikeasti sitä rauhallista joulun ja juulen aikaa kaikille. Te olette mulle äärimmäisen rakkaita. Mua harmittaisi isosti, jos teillä ei olisi kaikki hyvin. Eiks niin? Pitäkää kivaa. Moikka!